on pilalla. Kylmähermoinen keskusteluohjelma kaikesta siitä, mikä on saattanut viime aikoina mennä pilalle. Tällä viikolla märistään yrittäjyydestä ja Ison-Britannian kuningashuoneesta. Lisäksi otetaan selvää siitä, mikä vierastamme ottaa pannuun. Eli tervetuloa tämän kahvipöydän ääreen. Tällä kertaa vieraaksemme saapuu tubettaja Jesse Sarkkinen. YouTubessa ynnä muissa sosiaalisen median palveluissa hänet tunnettiin aikaisemmin nimellä Mauton herrasmies, mutta tätä nykyään vaan Mauton. Omien videoidensa lisäksi hän esiintyy sattumoisin myös Yle Kioskin videoilla, joilla hän tuo esiin somessa trendaavien aiheiden taustoja. Jesse pelkää huvipuistolaitteita, kauhuelokuvia ja käärmeitä. Purtavaksi pöytäämme pistetään prinsessakeksejä. Hei Jesse, kiitos kun tulit. Otaanko kahvia? Tervetuloa. Otan. Näin, sä toit prinsessakeksejä. Oli joskus lapsena ihan mun suosikki keksei. Joo. Ja tuli mieleen pitkästä aikaa, kun mun tyttöystävä pyysi näitä keksejä. Mä kävin 4 eri kauppaa. Ja siinä meni 2,5 tuntia, että mä löysin yhden paketin. Niin sit mä ostin joku 5 pakettia, ettei varmasti lopu. Eli nää on niinku työn ja tuskan takana ollut nää. Kyllä. Pare olla hyviä sitten. Joka viikko jokainen meistä kahvittelijoista tuotan pöydän ääreen jonkun aiheen, mikä hänen mielestään on saattanut mennä pilalla. Ja sitten kun ne on kaikki käsitelty, niin tekin saatte tietää, että miten se maailma makaa. Mikäpä Mautonta murehdituttaa näin marraskuun melskeissä? Mun mielestä pilalla on muoti, lähinnä pikamuoti. Okei. Musta tuntuu, että vieläkin on tosi, tosi sellainen iso juttu kuluttaminen. Ja sit esimerkiksi nyt on Black Friday tulossa. Kaikki vaan odottaa Black Fridayta, että ne pääsee käyttämään niitä rahoja tuotteisiin. Että ne saisi ostettua halvalla. Mm. Kun sähän saat ostettua halvalla tuotteita esimerkiksi kirpputorilta. Niin, jos ne on selvinnyt sinne kirpparille asti, niin ne on todennäköisesti jossain määrin kestäviä. Ja sit se on jotenkin tosi outoa, että ihmiset sit niinku glorifioi sellaista tuhlauskulttuuria. Onko se joku semmoinen eri fiilis, niinku vaikka avata joku paita niin siitä paketista, missä se on. Ja sit ajatellaan, että tää on tehty just mua varten. Tää on just mun oma paita. Joo, ja sit musta tuntuu, että kun sä sun fitti, eli asu, on niin sanotusti kliini, eli uusi. Nyt tuli tietysti paljon sanoja. Tietääks mitä meinaa? Että se on clean, että sulla on uudet kengät, tiedätkö, ihan valkoiset, uudet farkut. Että se näyttäisi jotenkin paremmalta. Kun se, että sulla on jotkut niin kuin second hand tuotteet. Ja sit kulkee kaduilla vaan ne oottaa, että joku tubettaja tulee kysyä, että mitä sun outfit maksaa? Toi olisi paljon, jos joku tulisi muut kysyä, että paljon mun outfit maksaa, niin mun pitäisi kaivaa kuitit jostain 5 vuoden takaa. Mä en tiedä, onko kukaan huomannut, mulla on aina sama paita päällä. Mut mun mielestä niissä esimerkiksi paljon sun outfit maksaa videoissa on tullut ihan sika hyvin esiin se, että jengi, kenen asusteet ei maksa niin paljon, on yleensä parhaiten pukeutunut. Ja sit ne sanoo just, että on thriftattu, eli ostettu kirppikseltä. Mä käytän nyt tässä näin, sun pitää kirjoittaa kaikki sanat. Joo, clean fitti on thriftattu. Mun clean fitti on thriftattu. Mut te tiedätte, siellä oikeasti jengillä jollain 40-50 sellaisia ihan supersiistejä niin kuin outfitteja. Ja sit siellä on jotain, ketkä on tuhlannut 5 000 ja näyttää siltä, että niillä on vaan kaikkea eri merkkiä päällä. Mm. Ja se pitää näkyä. Tää on nyt kuuma peruna tää pikamuoti jälleen. Musta, mä oon nähnyt viime aikoina niin kuin joku 3 dokumenttia jostain Yle Areenasta, joka käsittelee tätä. Siihen liittyy niin kuin hirveä tällainen ongelmien vyyhti. Mm-hmm. Jostain kirjasta luin, että esimerkiksi farkkujen tekemiseen menee joku 7600 litraa vettä. Me tiedetään tosiaan paikkoja, mistä voisi käyttää vaikka viljelyyn tai mä tiedä. Juomiseen. Niin. Esimerkiksi. Niin. Sillä usein miestä puvusta arvostellaan. Yksi irvokkaimpia ilmiöitähän tässä on nämä pikamuotimyymälien valikoimat, jotka muuttuu monta kertaa kuukaudessa. Esimerkiksi Zara, ne tuottaa tai suunnittelee 12 000 uutta vaatetta joka vuosi. 12 000. Ja niiden valikoima muuttuu monta kertaa kuukaudessa. Sehän tuottaa sitten semmoisen ilmiön, että ihmiset ostaa vaan sen takia, että pitää ostaa jotain uutta, koska sitä uutta on nyt siellä kaupassa. Niin tulee fear of missing out. Nimenomaan. Se FOMO tulee, mutta pelkästään sen takia, että koska niitä ei ole tehty olemaan tyylikkäitä niin kuin pitkään, niin niitä myös annetaan pois. Ja sitten se johtaa siihen, että ihmiset ostaa semmoisia vaatteita tai mitä tahansa tuotteita, mitä ei ole tehty kestämään, mitkä on tehty hajoamaan ja kestämään siihen asti, kunnes tulee se uusi mallisto sitten hyllyihin. Toi on sellainen asia myös, että kun on puhunut tai ehkä enemmänkin kuullut trap-artisteilta, kun niiltä kysytään, että kauas käytät yhtiä kenkiä 2 päivää. Sitten se on siinä. Sitten heittää ne menettää antaa friendille. Eikö se ole cleanejä enää? Ei ole cleanejä. Niihin tulee kriissejä. Okay. Tiedätkö mitä kriissit on? Onko se jotain ryppyjä? Ryppyjä, joo. Ryppyjä siihen nahkaan.
tai tekonahkaa. No mitä ne tekee kenkään niille sitten, koska ne räppärithän voisi myydä aika kalliilla. Ei niitä kiinnosta se raha, koska niillähän on sitä käkkyä. Esimerkiksi yksi tunnettu rap-artisti oli Suomessa, niin se oli jättänyt vaan kahdet kengät hotellihuoneeseen. No niin, onnea. Niille, jotka ne löytää. Silleen, että ottakaa vaan, että eihän tee näille mitään. Mutta sä oot tällainen tubettaja. Tubettaja. Niin. Onko sun mielestä mitään roolia tässä kulutuskäyttäytymisessä näille niinku influenssereille? Useinhan, tai yhdessä vaiheessa ainakin oli tosi suosittuja tällaiset videot, missä esitellään joku, että mitä kaikkea on ostanut tässä kuussa, mitkä on mun suosikit tältä viikolta. Se on mun mielestä jotenkin outoa, että sit niinku influencerit lähtee siihen messiin sellaiselle, että no, saat X määrän vaatteita, tai saat X määrällä euroja vaatteita, niin voit sä mainostaa meidän firmaa. Niin sit se on vähän sellaista niinku, että sä saat siitä itse jotain, mut silleen, että minkä vaikutuksen sä teet tai annat muille. Pitäisikö meidän selvittää tämä asia nyt justiinsa? Ainakin me voidaan äänestää sitä, eikö näin? Mm. Tehdään näin. Kyllä mä sanoisin, että muoti on saattanut mennä piloille tämän tällaisen pikamuotihomman kanssa. Et mä en edes raaputettu pintaa mistään niin kuin työntekijöiden oikeuksista tai muusta. Et kyllä näitä ongelmia on niin, kuin niin monesta näkökulmasta tässä bisneksessä, että näin se on pilalla. Kyllähän se muoti taitaa pilalla olla. Et meille kaupitellaan surkeissa oloissa tehtyjä tuotteita, joita ei ole tehty kestämään, vaan ne on tehty hajoamaan, jotta me ostettaisiin lisää. Jesse. Mun mielestä muoti, pikamuoti on pilalla, varsinkin näiden aikaisempien puheiden perusteella, että työntekijöiden oikeuksia poljetaan. Ja vielä kaikki toi siihen lisäksi, niin joo, pikamuoti on pilalla. Se meni pilalle. 3-0. Leimoja satelee. Kyllä. Nyt kun saatiin toi pikamuoti pois alta ja ollaan hyvässä konsensuksessa siitä, että pilalla on, niin mä joudun raskain sydämin toteamaan, että yrittäjyys on pilalla. Siis älkää ymmärtäkö mua väärin. Siis yrittäjyydessä tai yrittäjissä itsessään ei ole mitään vikaa. Mutta ongelmahan on nyt siinä, että nykyään yrittäjyyttä ei niin kuin kaupata silleen, että se on tapa elättää itsensä ja luoda työpaikkoja, vaan se on semmoinen äkkilähtö äkkirikastumiseen. Että keksitään idea, hommataan sille nopea rahoitusta, paisutellaan markkinapuheita ja odotellaan, että joku isompi firma sitten ostaa sen pois, että pääsee itse sitten elelemään niille miljoonilla jossain veroparatiisissa. Jesse, sähän oot vähän niin kuin, teet vähän niin kuin yrittäjähommia, eikö näin? Siis mähän periaatteessa, tai en periaatteessa vaan oon yrittäjä. Vaan se nykyajan yrittäjäihanne on se teknologia-alan startup-pöhisiä, joka sitten pyytää pääomasijoittajilta rahaa, että se voisi tehdä sen exitin ja sitten lähtee miljooniensa kanssa jonnekin Caymansaarille. Elleen lokoisasti. Vähän ehkä jopa kyyninen tää sun käsitys tästä. No, tän ohjelman nimi on pilalla. Mm. Just tohon, mitä Toivo sanoi, niin yksi startup-yrittäjä sanoi mulle, että miksi hitossa mä pelleilisin mun omilla rahoilla, kun muut antaa mulle rahaa? Niin nää rahoittajat niin sen myöntää. Mm. Kun mä voin pelleillä muiden rahoilla, niin miksi mä käyttäisin mun omaa rahaa siihen? Mm. Niin jos sitä on, sitä omaa rahaa. Aina melkein startupeilla on plääni se, että tehdään X niin kuin määrä kuukausien päästä, eli vaikka 36 kuukauden päästä exitti. Mm. Ja tiedätte, mitä exitti tarkoittaa. Eli firma myydään. Joo, kaikki myydään ja otetaan rahat itselle, niin kuin sä sanoit äsken. Vaikka tämä startup niin kuin sit myisi sen ajatuksensa poispäin ja ottaisi sen exitin, niin kyllähän se, mitä jos se on hyvä asia, mikä he on saanut aikaan, niin kyllähän se jää edelleen elämään ja kehittymään ja mahdollisesti luo sit jotain uusia työpaikkoja, uusia teollisuuden aloja jossain, niin kuin, vaikka se myytäisikin isommalle firmalle. Jossain määrin joo. Totta. Mutta sehän on silleen, että joka kahdeksas startup-firma onnistuu. Mm. Talouselämä-lehdessä oli tehty tällainen analyysi, siinä oli yli 300 suomalaista startup-firmaa. Ja niiden lukuja oli analysoitu, niin siinä jutussa sanottiin, että joka kahdeksas niistä oli niinku päässyt edes kannattavaksi asti. Niin. Se olisi 42 yritystä. Se kuulostaa loppuksi aika pieneltä luvulta näitä yrityksiä, mutta en tiedä, se on vähän, mistä näkökulmasta sitä lukumäärää katsoo, että onko se niin, että näitä aiemmin ei ollut näitä firmoja ollenkaan, mutta nyt on sentään tämä 42, mä en tiedä. Mut sittenhän ratkaisu tohon on se paljon puhuttu sarjayrittäminen, eli perustetaan firma, katsotaan kantaakse, jos ei kanna, antaa olla, perustaa uusi. Tämä on aika kaukana siitä yrittäjäihanteesta, että perustetaan firma, sillä elätetään itsensä, läheiset, työllistetään muita. Ollaan oikeasti sitoutuneita siihen omaan liikeideaan ja tehdään siitä ura itselleen. Nykymaailma on sitä, että yritetään saada sitä nopeat rahaa. Tai siis mä oon huomannut, että tosi moni yrittää saada nopean esimerkiksi näkyvyyden, hypein. Pitäisikö meidän mennä ihan vaan tässä ohjelmassa eteenpäin ja nyt äänestää, että mites se maailma makaa? Kyllä mä silti on sitä mieltä, että yrittäjyys on ihan ok. Et vaikka tuolla on kaikenlaisia startuppeja ja appikauppiaita mediassa,
ja julkisuus täynnä, niin kyllä siellä on silti edelleen sellaisia firmoja Suomessa, jotka työllistää näitä massoja ja tekee sitä pitkäikäistä yritystoimintaa. Toivo. Yrittäjyys on mun mielestä pilalla, koska sitä ei markkinoida itsensä elättämisenä ja työurana, vaan semmoisena kikkana, että näin sä rikastut nopeasti. Jesse, sä oot nyt tiebreaker. Kyllä mä sanon, että yrittäjyys on ihan fine. Et mä olin silleen aika 50-50, mut sit loppujen lopuksi itse yrittäjänä kyllä mä kallistun siihen, että ei se ole niin pilalla. Ensimmäistä kertaa ikinä samassa jaksossa jokin asia on ihan ok ja toinen asia on sitten pilalla. Niin. Mahtavaa. Kehitys kehittyy. Kyllä on koko elämän kirjo on täällä nyt tänään paikalla. Tässä viime aikoina mä oon tuhlannut aikaa, niin katsomaan, etteikö sä The Crown TV-sarjaa? Tiedän, mutta en oo ikinä katsonut. Se kertoo kuningatar Elisabeth toisesta ja sen levoton kruunun painama on pää. Nimenomaan näin. Niin mä en ajatellut, että musta tulisi tällaista tyyppiä, mutta musta tuli tällainen tyyppi, joka katsoo ja kuuntelee kaikki nämä ja lukee jutut näistä kuninkaallisista perheistä. Ja nyt kun mä oon niitä lukenut, niin mulla on tullut sellainen olo, että ehkä se brittimonarkia on menossa aika pahastikin piloille. Oletko lukenut, mitä kaikkea siellä tapahtuu? Joo, olen lukenut. Nyt tässä hovissa on tällainen niin kuin viimeisin kohu ja ehkä niin kuin merkittävin kohu on se, että tämän kuningattaren kolmas lapsi, tämä prinssi Andrew, niin hän on sitten ollut tässä vuosien varrella hyvää pataa ja oikein kaveri tänne liikemiesmiljonäärin Jeffrey Epsteinin kanssa. Oletteko sitten hänestä kuullut, että hän äijä, joka tuomittiin aikoinaan alaikäisten parittamisesta ja sitemmin syytettiin muista niin kuin seksuaalirikoksista, niin Andrew on näissä. Yllättäen. Ja hän on menehtynyt tutkintavankeudessa ja Andrewhan on vedetty mukaan tähän juttuun, että hän niin kuin liitetään näihin rikoksiin. Yksi nainen sanoi, että hänet on pakotettu seksiin tämän prinssin kanssa. Joo, luin joo. Näistä asioista kyllä ja tuli vähän silleen yllätyksenä. Mutta prinssi Andrewhan on sitten kiistänyt kaiken siitä, että hän ei olisi ollut mukana näissä rikoksissa. BBC haastatti Andrewta ja se siinä ei niin kuin kiistänyt tätä kaveruuttaan. Sanoi jopa, että se on ihan hyödyllinen tuttavuus tämän kuolleen Epsteinin kanssa vuosien varrella. Ja tästä tuli sitten aika huonoa PR:ää sanoisin prinssille. Ja nythän viime viikolla sitten... Andrew tosiaan veti johtopäätöksiä siitä, että nyt tuli puhuttua vähän sivusuun ja vetäytyi kaikista julkisista tehtävistä, mikä on ihan fiksu veto mun mielestä. Mutta miettikää sitten, kun kuningattaresta aika jättää ja jäljellä on nämä kaiken maailman Charlesit ja Harryt ja Williamit, jotka on ollut vuosien varrella kaikenlaisten kohujen kohteena, niin sitten kun siitä joku kuninkaaksi laitetaan, niin luuletteko, että tässä voi käydä niin, että eihän se niin kuin monarkia varmaan lopu sitä mihinkään, mutta että mitä esimerkiksi Ruotsissa tehtiin, rajoitettiin sitä hovia ikään kuin, että vaan tietyillä henkilöillä on tämä, että yhteiskunnan varoista maksetaan heidän edustuskulunsa ja muut. Ainoa asia, mikä pitää brittimonarkiaa tällä hetkellä pystyssä, on siis Elisabeth II. Kuningatar on niin suosittu, että se yksin pitää koko sitä rakennelmaa pystyssä. Sitten kun hänestä aika jättää, valtaistumella hän nousee hänen vanhin poikansa Charles, joka on todella, todella epäsuosittu. Voi olla, että se on niin epäsuosittu, että kansalaiset Iso-Britanniassa sitten kääntyy ei pelkästään Charlesia, vaan koko monarkiaa vastaan. Mä en usko, että ne menee ihan niin pitkälle se Britanniassa, kun ne varmaan siellä on sen verran tyyppejä, jotka tykkää siitä, että siellä on se kruunupää mestoilla. Vaikka niin kun ollaan puhuttu, että sillä ei hirveästi valtaa olekaan. Mut mä oon kyllä sitä mieltä, että niinku, se on todella, todella outoa, että siellä on hallitsijana periaatteessa kuningatar. Mutta se ei päätä mistään. Nykyaikana monarkia on semmoinen lähinnä koriste tai jäänne niin kuin menneistä ajoista. Siinä tulee tämä ristiriita, että se on instituutio, joka ei kuulu tähän maailmaan eikä tähän aikaan. Ja ei se ennen tullut näkyville se niiden sekoilu, just näin. Koska ei ollut sosiaalista mediaa. Eikä ollut mediaa ei ylipäänsä. Niin. Ja silleen, että mediahan suojeli ennen näitä ihmisiä, että ei ne julkaissut noita juttuja. Ja mun oma sosiaalinen media, mähän voin julkaista sinne, mitä mä haluan. Niin. Jos mä näen, että prinssi Harry jotain sekoilee, mä otan videoa ja julkaisen sen, niin kaikkihan näkee sen. Näin. Pitäisikö me äänestää tästä vielä? Annetaan kuule mennä. Kyllä mä uskon, että brittimonarkia on menossa pahasti pilalle. Että vaikka sen kuningattareen liitetään vielä sellaista mystisyyttä, niin se, kun hänen jälkeensä on enää jäljellä nämä kohuotsikoissa tutut hahmot, niin en mä usko, että ne saa sitä palautettua enää sitä arvoa takaisin siihen hommaan. Pilalla. Eikä vaan pelkästään brittimonarkia, vaan monarkia ja perimysaatelisto käsitteenä. Siis jos mä menen hammaslääkäriin ja kysyn, että hei, oot sä hammaslääkäri? Ja se hammaslääkäri vastaa, että joo, en mä oo hammaslääkäri, mutta mun esi-isä oli tosi kuuluisa hammaslääkäri. Niin en mä kyllä luottaisi siihen hammaslääkäriin pätkääkään. Et monarkia on vanhentunut ja täysin todellisuudesta irrallinen instituutio tänä päivänä. Ei sitä tarvita mihinkään. Jesse.
Joo, hyviä pointteja. Olen myös sitä mieltä, että monarkia on pilalla. En lähde kyllä sitä kieltämään millään tavalla. Ei niillä ole mitään päätäntävaltaa. Ja musta tuntuu, että ainut mitä ne osaa tehdä on päätyä jollain tavalla ja yleensä negatiivisella tavalla lehtien etusivuille. Pilalla. Näin se meni. 2 pilalla, 1 ok tällä kertaa. Sanoisin, että tähän saldoon voinemme olla tyytyväisiä. Tähän se on tyydyttävä tällä kertaa. Jesse, haluatko lähettää terveisiä? Terveisiä Aleksi Rantamaalle. Ne oli lyhyet ja ytimekkäät terveiset. Ei muuta. Hei, kiitos Jesse, kun kävit. Kiitos kekseistä. Kiitos teille. Kannatti kiertää kaupoissa. Eikö kannattanut? Mm. Hyvää kannattaa odottaa. Kiitoksia. Jouluki tulee pikkuhiljaa tähän aikaan vuodesta. Pitää katsoa, onko lunta jouluksi vai ei. Niin... Kajaanissa on kuulemma. Oh, joo. Oot sä milloin viimeksi käynyt Kajaanissa? En mä oo käynyt pitkään aikaa. Niin just. Hei äijät, näittekö ton tuolla? Mitä? Niin joo, toi on ihan hauska. Se on toi muori. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Parta Anu kysyy, mitä tehdä, kun polviin sattuu? Mikäli vaiva jatkuu pidemmän aikaa, suosittelen kääntymistä terveydenhuollon ammattilaisen puoleen eikä tähän ohjelmaan. Just a Little Tomato kertoo, että paras aika siivota on keskellä yötä, kun on jo niin turtunut, että ei jaksa ajatella siivoamisen tuskaa. Se on mielenkiintoinen pointti. Itse siivoan, kun yritän vältellä muita tehtäviä, kuten kouluhommiani. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.